Olemme saaneet Suomessa nauttia pitkään hyvästä julkisesta terveydenhuollosta. Se on ollut menestyvän yhteiskuntamme kulmakiviä ja sen perustana ovat olleet terveyskeskukset ja erikoissairaanhoidon sairaalat. Viime vuosina tämä systeemi on kuitenkin alkanut nopeasti rapautua. Terveyskeskuksiin joudutaan jonottamaan pitkään ja lääkärit ovat siirtyneet sairaaloihin ja yksityiseen terveydenhuoltoon. Kuitenkin vahva julkinen perusterveydenhuolto ja siihen liittyvät sosiaalipalvelut ovat aina terveydenhuollon tärkein osa. Mitä siis nyt tulee tehdä? Vastaus on se, että uudistuksessa rakennetaan vahva julkinen peruspalvelujärjestelmä, ihmisiä lähellä oleva terveysasemien verkosto. Tällainen uudistus ei onnistu pelkästään toimintatapoja uudistamalla ja vielä vähemmän kauniilla puheilla. Se vaatii koko järjestelmän uudistamista niin, että perus- ja erikoispalvelut sisällytetään alueellisesti yhteen hallintoon. Tällöin aina niukat julkiset varat voidaan jakaa nykyistä tarkoituksenmukaisemmin, sillä rahastahan on aina pohjimmiltaan kysymys. Uudistus vahvistaisi myös nykyistä vaikeuksissa olevaa vanhustenhuoltoa ja myös lasten ja lapsiperheiden tukea. Turhaa byrokratiaa tulee tietysti vähentää ja hyödyntää tehokkaasti sähköisiä tietojärjestelmiä. Ja samalla kun turvataan riittävä valinnanvapaus, on tärkeää kantaa vastuu koko väestön terveydestä. Ja on myös syytä muistaa, että paraskaan terveydenhuolto ei yksin pidä ihmistä terveenä. Tarvitaan omaa ja yhteiskunnan tukea, poliittisten päätösten ja kansalaisjärjestöjen työtä terveiden elintapojen ja terveyttä tukevien olosuhteiden puolesta. Ja haluan olla vahvasti vaikuttamassa sellaisen uudistuksen toteuttamiseksi, joka palauttaa Suomeen korkeatasoisen julkisen terveydenhuollon ja ennen kaikkea tuo takaisin vahvan perus- ja lähipalvelujen verkoston, terveysasemien verkoston. Kaikkien kokemusten mukaan tämä on kustannustehokkainta terveydenhuoltoa ja parasta tukea meidän kansanterveydellemme.